muutama vuosi ollut siinä. Mitä liian näitkään? Mitä liian näitkään? Ja siellä pikku viiperöisiä kasvaa. Unelmat avoinna. Uska tulee vaan. Hauskasti toi juuri mennyt tuosta. Mutta mitä te olette nähneet? Mitä te olette nähneet? Mitä lie on teillä? Kannettavana. Jos on taiteilija sielu, kuten veikkaan olevani, ei juurikaan tarvitse ihmeitä nähdäkseen käyttää erityisempiä huumeita. Veikkaisin. Hyvä. Ei me sinne mennä. Hyvä. Mennään tästä. Hyvä. Just sit. Hyvä. Hyvä. Mennään. Hyvä.